You see, honey, menstruation is perfectly normal. It happens every month. Growing up is fun, but some of the things Molly used to do seem a little silly now. Sometimes she gets all mixed up just thinking about it. She's changing from a child into an adult, and it's a little confusing at times. Molly had lots of questions about what was happening to her. It so happened I had a chance to answer some of them. Her teacher was sick one day and asked me to take her class. And this is true of women everywhere. So you see, menstruation is just the natural, normal process leading up to being a mother. Yes, Barbara? Miss Jensen, when does menstruation start? Well, some girls start when they're 10 years old, and some when they're 16 or 17, or anywhere in between. But the average age seems to be about 13. No, I mean what day of the week will it start? My mother starts on Tuesday. Will mine too? Oh, it might, but it probably won't, because each girl's body sets up her own time and rhythm. And the time between periods may vary anywhere from 23 to 32 days. And the flow lasts from 2 to 7 days, also depending on the girl's own rhythm. Many of you girls haven't started to menstruate yet, but when you do, you will want to use a sanitary napkin to absorb the flow. It's a soft, absorbent pad, and it's made to fit over the opening of the vagina and to follow the curve of the body. The tab ends are attached to a narrow elastic belt, which you can wear around your hips or waist. Miss Jensen, is it true that people can tell when you're menstruating? No, it isn't. But you should be more careful than ever about personal cleanliness and change your underwear more often and be sure and use a deodorant. And pay more attention to your hair and your nails and plan to wear your prettiest dress. Miss Jensen, what about dancing? Can you when you're menstruating? Yes, you can. With moderation. In fact, you can do most of the things you usually do. You can bathe or shower as long as you use warm water. And you can wash your hair if you're sure to dry it quickly. And you can swim if you wait until after 2 or 3 days after the beginning of your period. And you can go to dances and picnics. But it's not a very good idea to skate or ride horseback or play fast games like volleyball and basketball or do strenuous dancing like square dancing, or anything that bosses you around a lot. In general, mild exercises are best. Ones that strengthen the abdominal muscles are particularly good. Menstruation is as normal and natural as eating or breathing or sleeping. It won't be long at all before you're quite used to it. You see, honey, menstruation is perfectly normal. It happens every month. Sit up, dear. But why each month, Mom? Oh, it's just part of being a woman, I guess. Of course, right at first, you probably won't be very regular. Most girls don't settle down for a year or so. Even then, some girls go more than a month between periods and others less. That's normal, too. And eventually, your body will set up its own regular time. Please sit up, Molly. Oh, Mom, I'm comfortable. Well, if you sit and stand straight, that'll give the organs inside your body room to function better. And that'll make you feel better. I'll look at it. That's probably Peggy. Hello? Oh, hi, Peggy. Sure, just a minute, I'll ask. Mom, can I go swimming with Peggy tomorrow after school? I don't think I would, Molly. But I'd be home by 5:30. No, it's not a good idea the first 2 or 3 days of your period. You might get chilled and catch cold. Oh, that's right. Peggy, of course I can't go swimming. You know I've got the curse. That's right. It isn't a good idea the first couple of days. Okay, I'll see you tomorrow. Bye. Growing up. It's an exciting time. Rakkaani, haluaisitko laittaa kuulokkeet päähän, kun bassusi kuuluu Turkuun? Moi vaan, moi kaikille! Edellisestä menkkavideosta on noin 1,5 vuotta aikaa. Ja siis video, mitä mut on toivottu eniten sen jälkeen, on menkkavideo osa 2.
tänään te saatte sen, joten mennään suoraan asiaan. Siis ensimmäinen asia, mikä menkoissa ärsyttää, on siis oireettomat ihmiset. Siis ihmiset, jotka sanoo aina, että joo, no en mä koskaan niinku tunne sitä, että mulla olisi menkat alkamassa. Ei mulla särjepää, mun ei tee mieli makeeta, ei oo tissit turvonnut, ei oo vatsa turvonnut, ei mulla mitään. Okei. Koska siis esimerkiksi mä oon sen vatsakohta. Siis koska mä oon sen vastakohta, koska mulla on niinku kaikki maailman oireet. Siis mun tekis mieli niinku repi mun tukka eri mun päästä. Vihaa jo kaikista ihmistä, joka tulee mua vastaan kadulla. Kaikki on kiva. Tästä mä puhuin jo sillä viime videolla. Miesten kommentit. Miehillä ei oo osaa eikä arpaa sanoa, miltä musta tuntuu, kun mulla on menkat. Tai miten mun pitäisi kestää. Ja yleisin kommentti, mitä mä yleensä kuulen, on se, että onko sulla se aika kuukaudesta? Ja mä en tiedä, että kuinka monelle on käynyt tää, mut mulle on käynyt. Sulla on menkat, sä meet treffeille, ja tuntuu, että hyökyaalto on tulossa, ja te oot jossain raflassa, ja sä meet vaihtaa tamponia. Sit sä tuut sieltä vessasta, istut alas, ja susta tuntuu, että se tamponi on vaakatasossa siellä sun vaginassa. Ja voin sanoa, että tunne ei ole mikään maailman paras. Joo, tarkoittaa sitä, että sun pitää 5 minuutin päästä olla sille sun treffikumppanille, että hei, mä menen uudestaan vessaan. Sitten tämä on niinku, tää on mun niinku kauhu, minkä mä kohtaan niinku oikeesti joka ikinen kuukausi. Vessat ilman roskiksia. Ja mä oon kuullut näitä tarinoita, että sä oot vaikka jonkun jätkän luona, sillä on joku yksiö, joka tarkoittaa sitä, että suurin piirtein vessa, olohuone, keittiö, makuuhuone on kaikki samassa tilassa. Ja kun sä tuut sieltä vessasta, missä ei oo sitä roskista, sulla on semmonen kilon kokoinen möntti, mikä valuu semmoista keltaista kautta punaista nestettä, ja sä ihan chillisti viet sen sinne roskikseen. Mä en tiedä, miksi siitä valuisi keltaista nestettä. Siis mulle ei valu, mä lupaan. Mä oon ihan normaali, mä oon täysin pelkästään punaista. Ja semmosia ihania verihyytyviä semmosia. Kyllä te naiset tiedätte nää. Mä viime videossa raivosin niistä tamponeista, siitä kuinka ne rassaa tota vaginaa ja kuinka kiva niitä on käyttää 7 päivää putkeen. Ja mä sain lukuisia kommentteja siitä, että kuukuppi on taivaan lahja. Ja minkkavideostani innoittuneena Lunette otti muhun sit yhteyttä ja mä sain testiin. Kuukupin. Toivottavasti on pesty. Mä testasin näitä ja mun ensimmäinen reaktio, kun mä laitoin tämän mun sisälleni, oli se, että okei, mä en tunne mitään, että onpa sketchii. Ja toinen oli se, koska mä en tosiaan tiedosta sitä, että kuinka paljon niinku menkkojen aikana niinku musta tulee verta päivän aikana, koska tätähän voi pitää kokonaisen päivän. Mä olin ihan varma, että kun mä vedän tän sieltä ulos, niin niinku tulva valtaa sen koko vessanpyntyn. Mut fakta oli se, että sitä verta oli ehkä tän verran tuolla pohjassa. Ja sit mä opin niinku elämään tän kanssa. Ja jos on jotain, mitä tää pelastaa, niin sen, että se ei haittaa, vaikkei sitä roskista ois siellä vessassa. Kunhan siellä on joku hana. Mutta siellä kommenttiboksissa olitte täysin oikeassa. Tää on niinku maanpäällinen taivas. Ja nää on kiva värisiä vielä, niin piristää päivää! Mä juttelin mun kavereitten kanssa menkoista tossa yksi päivä ja sitten heräsi tämä kauhea muistoasia, mikä on tapahtunut aika monelle mun ystäville ja varmasti monelle myös teistä. Kun suhde on tosi alussa, tai ei niinku haittaa silleen, että jos mekin niinku ollaan oltu 1,5 vuotta yhdessä, niin se ei niinku haittaa enää mitään. Mut kun suhde on alussa ja teillä on ollut ihana, romanttinen, kiihkeä yö ja aamulla sä heräät ensimmäisenä ja sä tunnet valtameren sun jalkojen välissä. Ensimmäinen asia, mitä sä mietit, on se, että no, minkäkään väriset lakanat nää on? Ja kellään ei voi olla niin hyvä tuuri, että ne olis mukavasti mustat, vaan ne on aina valkoiset lakanat, eli niinku Japanin lippumeininki. Toinen asia on se, mitä sä mietit, että onko hänen mennyt tämän muijan tai jätkän petariin nää asti tää mun merkintäjälki. Ja yleensä se on, joka tarkoittaa sitä, että se jälki lähtee seuraavan kerran vasta, kun ostetaan uusi petari. Ja siihen asti siinä on tämmönen semmonen punainen mollukka, semmonen kiva, joka paistaa siitä aina läpi, kun vaihtaa lakanat. Ja kolmas asia, mitä sä mietit on, että miten sä voit pelastaa tän tilanteen. Ainut asia, mitä sä voit tehdä, on se, että sä nouset siitä sängystä, laitat peiton sen valtameren päälle, laitat kengät jalkaan, lähet ulos, estät sen jätkän numeron tai naisen numeron, ja se oli sit siinä. Yksi on kanssa sit semmonen, että sanot ihan suoraan, että no niin, nyt tuli valtameri tähän sulla kanoihin. Siinä oli mun rakastan menkkoja osa 2. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos teillä on jotain ihania menkkatarinoita, kertokaa kaikki kommenttiboksiin, koska mä haluan samaistua ja tuntea oloni ei niin spesiaaliksi, että näistä tapahtunut vaan mulle. Kiitos kun katsoit videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Bye bye!
Kippis.